Hei, nyt tehdään vähän eksoottisemmat lihapullat. Ruokajuomana toimii tosi kivasti tää 8% viini. Eli jauhelihan joukkoon lisätään sipulikeittoainekset sekä 2 kananmunaa. Sitten vähän sekoitellaan ja lisätään mausteet. Eli tähän tulee mango chutneyta sekä paprikajauhetta, garam masalaa ja oreganoa. Ja tietysti perussuola ja pippuri. Sitten pyöritellään lihapullia ja nostetaan ne uunipellille. Ja nää saa paistua uunissa noin vartin. Sitten tehdään vielä jogurttikastike, eli turkkilaiseen jogurttiin lisätään minttua, lehtipersiljaa sekä valkosipulia. Ja maustetaan tää sitruunan mehulla sekä suolalla ja pippurilla. Ja mä tykkään itse tehdä niin, että levitän jogurttikastiketta lautasen pohjalle ja siihen päälle nostan lihapullat. Ja viimeistely vielä persiljalla ja sitruunalla. Näistä tuli kyllä niin hyviä ja tän ruokajuoman sä löydät kätevästi ruokakaupasta.